me. Se on X-Fightikin taas täällä, nyt me pakottaa taas vähän Survival Gamesia Ollin kanssa vähän myöhässä. Tää tuli tää aloitus, mutta joo. No, äskeinen baby. Matsi oli niin lyhyt, että mä päätän kuvata tähän. Jos me voitetaan tää, niin sit mä julkaisen. Sit mä lisään tää siihen edelliseen videoon vaan perään. Jos me ei voiteta tätä, niin mä lisään sen kuitenkin tähän perään. Sit tulee sellainen tuplamatsi. Niin, just tästä tulee yhtä. Jou, jou. Hei, mä sain sen toisen aseen. Mulla on aika hyvät armorit jo. Mulla on aika huonot. Olisiko sulla ironia? Ei oo. Mutta sä oot tehty aivan miekka. Mun perässä on sit tyyppi. Aseenka? En mä tiedä. Se ei jahta enää. Miks sä otat koko ajan samat chestit kuin minä? En tiedä. Mä en nyt tuu sinne taloon edes, koska sä otat koko chestit. Toivottavasti voitettais tämäkin. Sit tulis aika GG, jos tulis 2 matsia. Sama video. 2 voittoa. Sama video, 2 matsia, 2 voittoa. Hei, mulla on sulla armoria. Oota, mä tuun tänne taloon. Mä pudotan ne siihen. Siinä on sun takanas letherhousut. Mulla on tosi hyvät armorit jo. Mulla on tosi huonot armorit jo. Mulla on sulla kypärä. Aha, sulla on jo kypärä. Jatketaan tänne normaalia reittiä tuonne kaivokkaan. Oota, mä haen täältä vielä. Joo, mulla on 2 kultakengät. Joo, no mulla on... Hei, mä näen tyypin, sillä ei ole melkein mitään kamaa. Se lähtee pakoon mua. En mä edes jaksa jahdata sitä. Okei. Niin huonot kamat. Otapa tää, mulla on sulle nämä. Tossa kultakengät. Kultakengät, aha, kiitos. Onko bovi, mulla olisi 6 arvi. On bovi ja 2 kappaletta. Onko sulla siellä yhtä ironi? On. Teepä ironlapi. Jaa. Droppaa bovi. Siinä. Joo, kiitos. Pitää löytää tää krabble, niin saadaan ironlapi. Silloinkin on puoli, mä tän vaan. Meillä on vielä huonot aseet. No mä käyn eka luuttaa ton kaivon, älä sä tuu sinne kaivoon. Se kaivo on vaan mun poikka. Mä luuttaan näitä... Käyn kaivossa niinku joka kerta mappiin. Sä uit kaivossa joka kerta, kun sä meet tähän mappiin. Niin. Tarvitsisitko sä chestplatea sellaista kultaista? Sellaista kultaista minä juuri kaipaisin tällä hetkellä. Joo, no minä jätän sen tähän kaivolle. Aha, siinä sä oletkin. Missä on crafting table? Table? Aha, täällä on taapeli. Arvaa mikä. Täällä ei ole taapelia. Iron shovel. No, jätetään se tällä kertaa tekemättä. Jos me okei, mutta onko hullu, jos hyppään tästä tuonne alas? Kuolet. Se oli 25 blokkia, ellet putoa sit siihen veteen, älä hyppää. Entä tästä? Kuolisit edelleen. En kuole. Alas sä hyppäsit veteen. Meillä on puumiekot. Harmillista. Hyvin harmillista. No, kompataan kaikki puumiekoilla. Tule Olli. Joo, mulla piti tehdä yksi juttu. No niin, tuppi tänne päin. Mulla on asia. Aha. Kiitti. Anna boosti. Aha, missä sä menet noin kauas jo? Hidasta vähän. Pum! Toi oli ihan onnistunut Grand Poundi. Odotas, mennään tänne. Mä tiedän... Joo! Jos mä en olisi pudonnut tos illan päälle, mä olisin mennyt... tiimi! Hyvää kamaa! Ota, selkään! Päästään selkään! Aha, ei päästäkään. Toinen kuoli. Aika sale. Ei mä kuolen! En mä kuole! Mä kuolen! Mä en halua kuulla. Mä voitan nuo. Voitatko? Ehkä. Sain osuttua bovilla. Sun takaakin sit tulee tyyppi, hei. Tiedän. Noin, mä lähden poispäin taas. Sitten mä osun niihin bovilla. Sä kompoot sen Iron Chestplate-tyypin. Monta HP sua? Ei kovin paljon. Ei tää on niin hyvä pelaamaan. Vitsin hyvä pelaaja. Se olisi kuollut tuohon todennäköisesti, jos ei se olisi pudonnut veteen. Sä heittis se on lumipallolla. Monta HP? Ei oo kovin paljon, mutta pitää vähän vaavita tälle näin taas. Mä saan ehkä nää. Ei. Sä kuolit. Mutta tällainen tuplamatsi oli tällä kertaa. Elikkä, joo, yritetään saada tälle mennyt se 30 tykkäystä, niin kuin mä silloin aiemmin sanoin. Elikkä, moikka!